Lunta on tullut kovasti. Pitääkö lapioida ove edestä? Joo, sitä on tullut ja tähän on tuiskunut järveltä. Tuossahan on varmaan metri pahimmassa kohtaa. Ja kaiken kaikkiaan en osaa sanoa paljonko sitä tullut. Parikymmentä senttiä ehkä enemmän, mutta... 35 mun mielestä näytti joku kiltakenttä virallinen. Okei, joo, mutta täällä ei ole ehkä tullut ihan niin paljon. Mutta 20 senttiä ainakin on tullut ja katsotaan kohta, mennään ja mitataan. Tämmönen toukokuu, mikä se on 5 tänään? Joo, 5.5.25. Oho, 5.5.25. No niin, hyvä päivämäärä. No niin, pidähän hauskaa kanalassa ja kerro kanoille terveisiä. Joo. Koko. Täällä on vähän lunta tullut. Täällä joutuu polkemaan ensin. Mittaatko kinoksen? Mulla on mitta mukana. Ajattelin mitata. Sitä tää oikein on. Siihen me. Näytä tänne päin. Onko 90 vai? 90 senttiä. Tasan 2 päivää sitten niin tää oli paljas tämä maa. Ja nyt vuorokauden verran tuiskus kovasti lunta. Tasan 90 senttiä lunta tässä. Tää on tämmönen niinku dyyni tullut. Se on järveltä puhaltanut ja tostakin on hävinnyt. Se on niin kauhea tuuli oli, että... Joo, tuossa vieressä ei ole mitään, että Jaa. kiertänyt tuolta Ne. kasvihuoneen kautta tähän ja 90 senttiä. Ja tää on tämmöistä takkalalunta. Minä aamulla 7 lähdin linkomaan. Silloin oli vielä 3 astetta pakkasta. Ei se mennyt kunnolla lingosta läpi, mutta sain sen verran, että sain tiet jotenkin heti se rupeaa sulaamaan tuolta. En taida tehdä puutarhakierrosta nyt. Ei nyt. On vähän niinku takapakkia. Mennään vielä nyt taakkaan, jos sitä on niin tasaisella. Joo. $23 senttiä. Niin. Lunta tässä tasaisella. Joo. Täällähän on olkea vielä näin paljon jäljellä. Joo, niin on. Täällä oli koko paali olkea täällä sisällä ja sitä ollaan nyt viime kesän ja talven aikana. Niin, oli koko traktorimuna. Niin sitä käytetty kuivikkeeksi tuonne kanoille. Osa tästä on vähän homehtunut ja huono, mutta suurin osa on ihan hyvä. Ja nyt se pitää saada pois, koska tämä on se varasto, mihin nyt tehdään uunipuita sinne 3 vuoden päähän. Niin. Ei ensi talveen. Eikä seuraava, vaan sitä seuraava. Mutta nämä oljet pitää saada pois, että me saadaan polttopuut sisään, niin nyt me laitetaan ne tämmöisiin säkkeihin ja haalataan täältä ulos. Tämähän ei ole painavaa, mutta se on kuitenkin tämmöistä hankalaa. Ja se pölyää, niin me laitetaan tämmöiset kirurgin suojat päälle. Mehän saatiin jo, kiitoksia vaan antajalle, uudet paalit. Joo, me saatiin jotain uutta. Täytyy nyt katsoa, että käytetäänkö tämä sitten kasvimaalle.
Niin, ehkä. Ja sitten kuivikkeeksi säilytetään ne uudet. Nähdään, millaisessa kunnossa se on. Ei muuta kuin hommi. No niin, nyt ei katselijat tunnista meitä enää. Suohan ei tunnista. Tämä on niin vaikeaa, kun ei ole tottunut käyttämään tämmöistä. Niin, siitä on aikaa, kun sä olit lääkäriasemalla töissä. Ei mulla siellä ollut. Eikö? Ei. Silloin ei ollut pandemia-aikaa ei. vielä. Oho, mitä tästä tulee? Ei yhtään mitään. Täytyy tässä samaa säkkiä kerralla, ei muut tuu tänne. Eikö? Ei, tuu tänne. Täytyy pitää toisella kädellä säkistä kiinni. Niin. Ja sitten toisella ruvetaan sitä kampea kiinni. Tää on tämmöisessä. No, nyt lähti tämäkin pois. Eihän sitä pandemian aikanakaan, niin kyllä se oli hyvin pienet kerrat, kun mä käytin tämmöistä maskia, kun eihän sitä täällä kotona tarvitse. Omilla täällä, tiluksilla. Ei täällä mettässä tarvitse. Tää saa kokonaan heittää tän jäätyneen palan tuonne ulos. Niin. Ei laita, että hei, se on niin painavaakin. Mä avaan ton oven, niin pannaan sieltä ulos. Mut jos mä pyöräytän sen tästä sinne. Oh. Höh. Se on vähän parempaa kuin. Onko tää jo täysi? Onko se pohja? Sinne vielä. Mennään. Kunhan tää kuivaa, niin se ei paina paljon. Tää säkki on täys. Olisi sinne enemmänkin mennyt, mutta sitten olisi täytynyt sitä jollain pressata se sinne. Hinataan se tonne ulkopuolelle. Työnnä se ovi auki. Ei niitä jaksa käsitellä sitä. Laitatko se ihan maahan? Ei pysty. No kyllä nää on ihan vaan kasvimaahommia. Joo, mutta siellähän se on hyvä. Oh. Saadaan vaan pois täältä. Pitäisikö se ollakin näin? Entä? Se toinen maa, tää olisi alhaalla. Mutta sitten ei saa kahdella kädellä. Ei saa kuitenkaan. Joo, mutta niin harvemmin näin olkihommiin käy. Niin mä luulen, että onko maailmassa muita, ketkä on tällaista tehnyt.
näihin pusseihin? Ei näihin pusseihin, mutta vastaan varmaan. Kyllä joku varmaan on sitä tehnyt. Mähän vielä yhdessäkin. Joo. Siinäkö se olisi? Mä lakasen vähän tosta, niin me lakastaan ulos pihaan vaan loput. Niin. Missä se on? Tässä. Niin. Kyllä on raskas harja. On, mutta se on iso ja komi. Joo, ja kulma on ihan väärä. Joo. Mistä tämmönen on tullut? En tiedä mistä. Jotain jäämistöjä. Voi olla. Tässä on vielä nippu tämmöstä vähän oksaa, mitä pitää kirveellä pätkiä saunapuiksi. Joo. Ihanaa, nyt saa pois tänne. Joo, mä otin jo, se on kamalaa. Mutta ei mitään tunnu. Muutenhan mä olisin ollut ihan tukossa. Niin kyllä se auttaa. Tässä olen kirveellä hakkaamassa vähän oksia saunapuiksi. Niin kuin näkyy, niin tämä menee oikein mukavasti. Jopa tuommoinen vähän paksumpikin oksa menee hyvin. Mänty ja kuusi oksat, niin ne katkee helposti. Tietysti siinäkin on oma tekniikkansa ja pitää osata kirvestä käyttää. Mutta niin kuin näkyy, niin helpolla menee poikki. Ja tästä muutamasta oksasta niin tulee 3-laatikollista saunapuita. Tässä 3 kertaa lämmittää saunan näillä. Ja tää on tämmöistä mukavaa vaikka iltapuhdetta, jos ei ole muuta tekemistä. Niin tulee oksatkin käytetty hyväksi. Eihän me tuolta metsästä oksia laahata tänne tietenkään, mutta täällä pihalla kun on kaadettu puita, niin silloin ollaan otettu oksat käyttöön, jos ei ne ole mennyt silppuriin. Tässähän on näitä mukava napsia sitten, kun ne on kuivunut. Tein juuri uuden hakkuupölkyn tätä varten, tämmöisen vähän korkeamman kuin normaalisti. Jos tähän laittaisi halon päällä, niin se olisi ehkä turhan korkea, mutta tähän hommaan saa seistä selkä suorana tässä ja napsia näitä oksia. Tämä on juuri sopivaa. Tämä on mukavaa puuhaa. Ja nämä palaa hyvin ja lämmittää hyvin. Sauna lämpiää hetkessä.
Tässä on joku tämmönen juuripalakin. Nämä on sitkeitä, mutta hyvää polttopuuta. Tuo on helpompi. Varas katkaista, niin saa mahtumaan uuniinkin. No, eikä mennytkään. Se on, jos suoraan joutuu lyömään, niin se on, katkee huonosti. Tämmöistä oksaahan pitää lyödä vinoon. No, tätähän ei poltetakaan. Tästä tulee tämmönen joku kannatin tai pidike seinälle. Se ei ole tarkoitus heittää pois. Pannaan säästöön. Mitä se tuo sanoo? Tää on kirveelle vähän turhan paksu, kun tää on juuri. Juuret on sitkeitä. No niin, nehän oli siinä. Tuli 3 laatikollista saunapuuta ihan noin tsuitsait. Eli näette, että puiden ei tarvi aina olla niin isoja.